Ja se täys. Oikein täys. Jatkuu oikein täys pirun pitkä notkoo. Ja vasen eri miinus sisältä yli. Toista vasen eri miinus sisältä yli. Oikein täys pirun pitkä viis. Pikku nyppy, oikein täys. Ja vasen täys kirraa eri plussaa ja yli. Ja oikein eri miinus pitkä, toisten oikein eri miinus pitkä. Jatkuu vaan se hidas risteys. 200. Nyppy jatkuu, oikein täys 5. Ja nyppy 1, oikein eri lyhyt 4. Ja oikeelle. Vasen eri miinus, toisten oikealle vasen eri miinus. Ja nyppy keskeltä, 150. Nyppy jatkuu, vasen nopee kirraa tiukaksi. Toista vasen nopee kirraa tiukaksi. Oikee täys, yli lopussa, 5. Oikee eri plus, kirraa nypyltä eri miinukseen, tiukka. Ja yli sisältä. Vasen täys pitkä, kirraa eri. Oi vittu, nyt ottaa helppoa. Ja oikein nopee risteys pyöree. Toistan oikein nopee risteys pyöree. Vase eri, 120. Vasen täys yli 100. Nyppy oikea laita, 200. Ja vasen eri miinus, toista vasen eri miinus. Oikein eri helposti, 200. Nyppy keskeltä, 250. Ja nyppy keskeltä 4. Nyppy heti oikein nopea plus. Toistan heti oikein nopea plus. Ja oikein eri plus päästä notkossa. Ja oikein täys miinus yli. Vase eri plus pitkä, kirraa nypyltä ja yli. Toista kirraa nypyltä ja yli. Vase täys yli 120. Oikee eri plus, oikee täys ja vase eri lyhyt. Toista vase eri lyhyt ja oikee eri 100. Ja nyppy oikee laita jatkuu, vasen täys. Ja heti nyppy keskeltä 4, vasen nopee plus toista. Nyppy keskeltä vasen nopee plus, oikee nopee, 150. Oikee nopee pidä, jatkuu vasen nopee plus risteys pyöree. Toista jatkuu vasen nopee plus risteys pyöree. Vasen täys 300. Ja nyppy oikee laita jatkuu vasen täys. Nyppy keskeltä jatkuu oikee täys 3. Ja oikee eri plus pitkä 200. Ja nyppy oikee laita jarru. Huomio! Vase eri 1 vasen hidan risteys. Tämä on paha. Viis. Ja vielä pitkäks saatan. Vase eri. Oikee eri pitkä helposti. 5. Vase eri pitkä kirraa eri miinukseen. Toista vase eri pitkä kirraa eri miinukseen. Ja vasen täys. Oikee eri miinus yli. Toista oikee eri miinus yli. Vasen täys pitkä. 300. Ja oikee täys. Huomio, huomio. Nyppy vasen laita jarru. 5. Ja oikee nopea älä. Toistan 5 jarru, oikee nopea älä. Ja vasen nopee, kirra hitaaks. Ja oikee hidas älä. Vasen täys, 120. Nyppy keskeltä 200.
Vasen täys yli, jatkuu vasen eri plus sisältä 200. Ja huomio, oikee eri miinus pitkä, kirraa nopeeks. Toistan, huomio, oikee eri miinus pitkä, kirraa nopeeks. Ja vasen nopee plus pitkä, toistan, vasen nopee plus pitkä. No, vasen nopee plus pitkä. Ja oikee täys, nyppy vasen laita, oikee vasen täys, 120. Ja vasen eri miinus yli tiukka, toista vasen eri miinus yli tiukka, oikee eri miinus älä, toistan oikee eri miinus älä. Ja nyppy keskeltä, vasen täys 5, oikee eri yli pidä, jatkuu vasen nopee plus, toistan jatkuu vasen nopee plus, 5, oikee nopee, 100, toistan. Oikee nopee, 100. Voi vittu. Vasen täys, 7. Kyllä. Ja nyt oikealla jatkuu vasen eri plus tiukka. Oikee täys yli. Vasen täys miinus 4 ja oikee eri miinus älä. Toisella oikee eri miinus älä ja heti vasen täys yli. Oikee täys. Nyppy keskeltä 120. Pikku nyppy oikee eri notkossa, jatkuu vasen nopee, toistan jatkuu vasen nopee. Ja oikee täys yli. Jatkuu oikee täys miinus pitkä ylös. Nyppy keskeltä jatkuu oikee eri miinus, toistan nyppy keskeltä jatkuu oikee eri miinus 4. Oikee eri älä, toistan oikee eri älä, vasen eri miinus älä lopussa. Ja yli lopussa. Oikee eri pitkä helposti. Vasen eri plus yli, huomio, 3 vasen hidas risteys. 3 vasen hidas risteys. 7. Oikee eri miinus yli, älä, 4. Ja oikee eri miinus pehmee, toista 4. Ja oikee eri miinus pehmee, 100. Ja huomio, pitkä nyppy 2 vasen hidas hämää. Toista pitkä nyppy 2 vasen hidas hämää. Nyppy keskeltä 5, oikee eri, älä. Ja nyppy jatkuu vasen nopee, toista nyppy jatkuu vasen nopee. Oikee eri miinus älä. Vasen täys. Oikee täys miinus. Nyppy jatkuu oikee eri miinus kirraa nopeeks. Ja nyppy vasen nopee plus, toista nyppy jatkuu vasen nopee plus. Oikee eri miinus pitkä 4. Ja nyppy heti vasen hidas hämää ahdas. Toista nyppy heti vasen hidas hämää ja ahdas. Oikee hidas. Vasen eri plus. Oikee eri miinus yli. Jatkuu oikee eri miinus ahdas. Ja nyppy heti vasen hidas pirun pitkä kirraa kirraa. Oikee nopee. Toista oikee nopee. Nyppy keskeltä 250 läpi. Ja nyppy oikeelle. Ja vasen nopee. Oikee eri miinus lyhyen. 5. Vasemmalle oikee nopee. Vasen nopee plus kirraa vähän ja yli. 100. Ja nyppy keskeltä. Vittu mikä pätkä!